ei tahdo niin saa parempaa. Hyvä uskon, jos sulta se puuttuu. Taivas tiellä saat matkan aloittaa. Jeesus tie, Jeesus tie, aina siunattu on Jeesus tie. Jeesus tie, Jeesus tie, Isän luo taivaan kirkkauteen. Okei. No, mä oon ihan
Mä oon ollut aika paljon noissa laitoksissa nuoruuteni ja tolleen. Mä en nyt jaksa hirveästi niistä puhua, mutta... Ollut, mutta sit 2007 mun herrassa sellainen synnintunto ja sit on siitä, niin kuin en vielä tehnyt ratkaisua, mutta rupesin rukoilemaan. Mut sit viime kesänä, niin sit oli pakko tehdä se ratkaisu, että alkoi olemaan niin paha olo jo. Sit mä oon tehnyt se viime kesänä ja sit se on lähtenyt pikkuhiljaa eteenpäin. Ja... Et on tullut paljon rukousvastauksia, että on saanut jonkun verran kasvaa uskossa itse asiassa aika paljonkin ja varmaan vielä matkaakin on. Ja... Pääsin sellaiseen kristilliseen hoitopaikkaan asumaan, niin kuin rukoiltiin, ja tuonne Kalviinkin kartanoon One Waylle, ja se on ollut tosi paljon hyödys mulle, ja mä oon saanut siellä, ja sitten pääsin soittamaan niin kuin hengellistä musiikkia, ja se on ollut kans siunaukseksi, ja sit päässyt eroon päihteistä ja kaikista noista vanhoista jutuista, ja on niitä osa juttuja on vielä käynnissä, ja on vielä vaikka minkälaista tässä. Pystys, mutta kumminkin mä oon niinku kiitän Jeesusta siitä, että niinku mä saan uskoa joka päivä sen, että on ainakin joku, ketä mä kuuntelen ja joka vieläkin rakastaa mua, vaikka tekee vaikka kuin tyhmiä asioita elämässä ja pahoja valintoja ja huonoja valintoja ja huonoja sanoja, mutta mä tiedän sen, että Jeesus on se, ketä ainakin kuuntelee mua ja ymmärtää mua vieläkin. Ja sitä ei voi kukaan mut ottaa niinku pois. Ja kyllä mä niinku sanotaan, että välillä on tosi paha olla ja ahdistaa, mutta mä tiedän sen, että niinku kyllä se tästä lähtee vielä aina eteenpäin. Ja rukoilen ja sanaa lukien. Ja se mitä mä halusin sanoa niin kuin vielä, että mä en niin kuin näe enkä koe, että olisi mitään sellaista, mitä en niin kuin voisi niin kuin Herra vapauttaa tai auttaa. Että, niin kuin mä oon itse saanut sen kokea, että on ollut vaikka minkälaisessa koukussa ja kuinka paha olo ja on tehnyt vaikka minkälaisia asioita, niin silti mulla on aina se lohtu siinä, että mä saan nojata niin kuin Jeesukseen ja kohottaa katseeni sen ristintyön. Ja mä uskon siihen, että mä saan ne aina mun synnit anteeksi ja kumminkin mä uskon siihen, että mä oon niinku pelastettu, että mä vaan uskon siihen. Ja mä oikein tiedä mitä sanoa. Ja kyllä niinku siunauksia, mitä on tullut tässä näin, niin on ollut paljon lähemmät välit tullut vanhempia ainakin toiseen. Ja sitten veljen kanssa on ollut paljon parempi ja on saanut vähän jopa puhua niille Jeesuksesta. Ja sitten mä oon saanut se itse huomata, että niinku, mitä jotain vanhoja kavereitkin, niitäkin on tullut uskoon. Ja silleen nähdä sen Jumalan työn, niin ei siihen voi enää olla uskomatta. Ja mulla on kumminkin se lohtu siinä, että te kukaan voi tulla enää syyttää mistään, että mä oon saanut kaikki Jeesukselta anteeksi. En mä oikein muut tiedä, mitä tässä sanoo. Että... Amen. Kiitos Herralle. Ristin piirtäjä eteenpäin. Ristin piirtäjä tuntuu tai näin. Perillä me kohtaa olla. Ristin piirtäjä taivaaseen. Ristin piirtäjä pitkauteen. Ristin ketä vaikka silmätkin. Perillä me kohtaa olla. Ristin piirtä näin. Ristin piirtä näin. Perillä me kohta ollaan. Ristin tietä näin. Ristin tietä näin. Ristin tietä näin. Perillä me kohta ollaan.